Ja sehän on moro ja tervetuloa seuraamaan taas pitkästä aikaa tällä kanavallani tämmöisiä mysteerilaatikkojen availuja. Tällä kertaa me availlaan Classic Nerf-blokki ja Arcane Nerf-blokki. Täältä löytyy peliaiheesta tavaraa ja täältä voi periaatteessa löytyä ihan mitä vaan peleistä, elokuvista ja mitä vaan nörttiaiheesta tavaraa. Mutta eiköhän käydä suoraan asiaan ja startataan sitä klassikista. Ja täältä löytyy taas unboxauskniffi ja nyt lähtee. Ja sieltä aukenee. Mitä sieltä löytyy? Ja sieltä näyttäisi kaiken näköistä krääsää olevan ja startataan tästä T-paidan perinteisen tappaaja. Aika paksun tuntunen tää T-paita on tällä kertaa. Ja sieltä löytyy Simpsonit-aiheinen musta T-paita. Että siellä on tää puumaja ja siellä näyttäisi Bartti ja Lisa Simpson oleva ja täällä alhaalla on sitten joku muu haha. Muuten näyttäisi Homerilta, mutta kun sillä on hiukset, niin ei se sitten varmaan se ole. Mutta siistin näköinen, tää menee kyllä käyttöön ja tuntuu tosi laadukkaalta tällä kertaa. Täältä reunasta löytyy joku tämmönen käsikirja Present to Deseated. Mikä? Englannin kieli on taas hallussa. Tää näyttäisi olevan takakannasta joku Beetlejuice aiheinen kirja. No eli periaatteessa tyhjä vihko, jossa on muistikirja. No suoraan sanottuna ei sanonut yhtään mitään. No anyways. Ja sitten näyttäisi olevan jotakin Walking Dead-aiheesta tavaraa. Tähän tää on. Ja sitten tää on exclusive, niin näitä saa vaan näistä blogeista, tai tästä blogista. En tiedä onko muissakin. Ja sieltä löytyy tämmönen korva. Eikä tommonen suojakotelo. En kyllä tiedä mihinkä tää on tarkoitettu, mutta mulla tuli tähän heti mieleen, että tähän voi käyttää kuulokkeissa. Että nappikuulokkeet kun pistää tänne, niin tää mahtuu aika näppärästi taskuun kuin taskuun. Niin tuo menee kyllä ehdottomasti arkipäivän käyttöön, kun tommoista mä oon miettinyt jo pitempään, että pitäisikö printata vai miten, että sais nappikuulokkeet hyvin mukaan, ettei ne tarvitsisi aina pelätä, että ne hajoaa. Ja sitten Alien-aiheinen joku esine näyttäisi jotain näistä muna-aiheista olevan ja sitten tääkin on eksklusiive, että saa ne vaan näistä blogeista. Nää on pippuri ja suolasirottimet. Jodi! Näitä pitää kyllä katsoa, että saisiko nää jopa käyttöön asti. Ja näyttää Foxin lisenssit olevan pohjassa, että aitoa lisenssikrääsiä. Täällä pohjalla näyttäisi jonkun sortin printti taas olevan, pistetään vielä tuossa figuuri syrjään. Ja sieltä löytyy tämmöinen Scream-aiheinen printti. Ja tääkin on taas Kanadassa printattu, mistä nämä blogit tulee. On kyllä siistin näköinen. En näistä varmasti kaikki tykkää, mutta hyväksyn. Päästään itse figuurin kimppuun, mikä näistä aina se siistei saada. Okei, eli nää on jotakin ihme uutta settiä. On ennen tämmöstä tulee kyllä joku Winnie Mates, Diamond Selectoys, Merkkinen ja Flying Ray, eli se on tuosta Ghostbustersista. Ja se on tommonen aika ison kokoinen figuuri ja näyttäisi vähän samantyylinen kuin Lego-figuurit, tommonen kulumikas. Ja näyttää sitten tuossa jossakin vähän lähikuvaa, niin näyttää sitten paremmin, että minkä näköinen tuo olikaan. Tää eka boksi alkaa olla loppu, katsotaan vielä nää pikkuhärpäkkeet täältä. Lahjakorttia, lisää mainoslahjakorttia ja seuraavan kuun paketista löytyy Deadpoolia, Bob's Burgeria, Lord of the Rings ja The Nightmare Before Christmas. Ja 5 esinettä siinäkin boksissa on eksklusiive. Tää lappunen oli sitten tästä esittelyä kuun tavaroista. Eikä tän mukaan tää olisi niinku lompakko, eli kolikotaan varten tommonen pieni pussukka. Ja siihen se varmasti olisi ihan hyvä, mutta mä ajattelin kokeilla, että jos siinä sais noin nappikuulot näppärästi mahtuun taskuun, niin tämmöstä. Eli noista esineistä tosiaan tulee lähikuvaa hetken päästä kaikista, että sitä ennen availlaan tämä laatikko vielä, eli peliaiheesta krääs. Pitäisiköhän nuo taikot tosta taas johonkin muualle, niin just vähän tilaa uusille esineille. Jodi, sehän meni näppärästi, mutta eiköhän käydä suoraan asiaan. Katsotaan mitäs täältä peliaiheesta krääsää löytyy, että mulla ei ole minkäänlaista aavistusta taas, että mikähän siellä mahtanut olla kuukauden teema.
sieltä aukenee tuommoinen näkymä. Eipä sieltä paljon muuta näkynyt kuin jonkun sortin teepaita. Näyttäisi jonkun sortin pääkallo siinä oleva. Sieltä löytyy tämmönen Gear of War 4 liittyvä teepaita ja kuvasta mä en kyllä tunnistais, mutta tuolla takana luki. Ja on kyllä taas kohtuu tasokkaan tuntunut, että luultavasti kestää käytössäkin jonkun verran. Ja sitten näyttäisi olevan jonkin sortin pieni pinssi tässä. Tommonen. Tuosta pistoolista mä en kyllä tunnista, että mihinkähän peliin se liittyy. Mutta eipä se pian tässä myöhemmin selviä. Tätä reunasta sitten tai jotain jonkin sortin sukat. Ja Star Fox Zero. No en oo Star Foxia koskaan pelannut, mutta ei se varmaan näitten sukkien käyttöä tuu estämään. Eikä tämmöset komiat eksklusiivisukat. Otetaan nyt pois, nää menee kumminkin käyttöön. Tuommoiset sukat ja sieltä löytyy jonkin sortin kettu tuolta yläreunasta. Sitten Five Nights at Freddy's. Onko nää jotakin Legon kilpaalioita, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Siellä on jonkin sortin hahmo, ei vielä mitään käsitystä mikä, ja siellä on jonkin sortin kokoamisohjekin. Balloon Boy. Mä en oo kyseistä peliä taas pelannut, mutta tiedän kyllä mikä peli on jopa kyseessä tällä kertaa, että tarkoitus olisi jossain vaiheessa niitäkin vähän testailla. Mutta kootaanpas tää tähän, niin katsotaan minkälainen sitä tulee. Joo, siitä tuli tommonen. Minä kyllä tiedän, että siinä pelissä tämmösiäkin on. Kertokaa kommenteissa, kun tää joku isokin hahmo siellä vai onko tää vaan joku koriste jossakin nurkassa. Jonkin sortin pikkujuliste näyttäisi seuraavaksi ja sekin on taas yllättäen eksklusiive. Tuntuu, että näissä laatikoissa on aika paljon lisääntynyt nämä eksklusiivet, joita ei niinku muista kaupoista tai mistään pitäisi saada, että tiedä sitten. Oi. Mä ajattelin, että eihän tää on mistään kotoisin, mutta kattokaa nyt kuinka komia tuli. Juman chupa. Pitää katsoa, jos tällä löytyisi jopa joku paikka jostain. Vielä ei ollut missä se on printattu, mutta ei se mitään. Ja sitten alkaa jo tää blokki lähestymään loppuun. Ja vielä löytyy tämmösen jumalaton kokoinen figuuri. Eli Batman Arkham Knight. Ja sieltä löytyy tommonen Robini. Tää näyttäisi olevan, ettei täällä olisi mitään tylsiä Nerblockin leimoja kyljessä. Niin tää ei kyllä lähde tältä paketista yhtään mihinkään. Ehkä tällä 100 vuoden päästä muutama kymppi on arvo. Tätä sarjaa olisi näköjään 3 eri hahmoa. Eli Nightwing, tää Robin ja Catwoman ja sitten joku Commissioner Gordon, niin se poliisi joo. Tää kyllä pääsee taas johonkin sortin kunnian paikalle. Luultavasti pitää tehdä, kun tuolla alkaa vähän ahdasta olemaan. Jättä! Tää on hyvä laatikko. Ja sitten on enää nämä lippulapuuskat jäljellä. Johonkin Dropzonen beta-testien tommonen joku koodi, että pääsee tommoista testaamaan. Ja tästä sitten löytyy nää. Eikä tuo ase, niin se ei oikeastaan mihinkään erityisesti liittynyt. Se vaan oli tommonen 8-bittis peleistä tuttu ase. Sitä voi sitten käyttää jos haluaa. Lahjakortteja ja lisää mainoslahjakortteja. Ja seuraavan kuun paketissa, mä en tiedä tilaanko mä sitä enää tätä pelipakettia, että saa nähdä, että sieltä löytyisi Call of Duty, The Infinite Fairface, Pac-Man ja Diabloa. No Diablo kyllä houkuttelisi. Pitää katsoa. Mutta tää oli tämmönen lyhykäinen pakettiavailu tällä kertaa, eli avattiin 2 kappaletta näitä Nerblockeja. Peikka toinen oli tää peliaiheinen ja sitten toinen oli toi klassikki, jota mä oon tilannut vähän enemmän. Ja tää oli vähän tämmönen tuntemattomampi, mutta kun tuli tämmönen komien alennuskoodi, niin ajattelin, että testataanpa tuo, että minkälaista tavaraa sieltä tullaan. Ja tosiaan tää yllätti tosi paljon, että tälle pitää kyllä joku paikka yrittää keksiä. Tämä oli ehdottomasti oma suosikki näistä 2 laatikosta tällä kertaa. Mutta nyt seuraavaksi lähtee sitten lähikuvat pyörimään näistä kaikista ja siihen päättyy sitten video, että omasta puolestani mä voisin sanoa, että kiitos joka ikiselle katsojalle ja kertokaa mielellään kommenteista, mikä oli teidän suosikki näistä 2 laatikon tavaroista. Kattokaa vaikka noi lähikuvat noista kaikista, joissa ootte päättäisi unohtaa, että mitä tuosta toisesta laatikosta tulikaan. Että onhan sitä kumminkin jo 2-3 minuuttia, kun se on viimeksi nähnyt. Mutta eikä tässä muuta, että nähdään sitten seuraavan videon parissa ja lähikuvat lähtee nyt.